Suokaa anteeksi, että joudutte odottamaan. Mitä sä täällä teet? Äiti. Kutsuttiin. Niin kuin Sanni sanoi, mä olen kutsuttu vieras. Idiootti sä olet. Mä en oo ehkä virheitä. Mutta mulla kyllä riittää sydäntä ja syliä koko naapurustolle. Mitä sä oot vetänyt? Nyt olisi tarkoitus kunnioittaa Iljan muistoa. Anteeksi. Mä oon pahoillani. Hyvä. Onks täällä vielä joku, joka halusi riidellä? Sitten me voidaan varmaan hyvästellä mun poika.